me puhutaan tämän neuvottelukunnan myös työstä ja siitä, että miten pystytään niin digitalisaatiota tukemaan sillä tavalla, että ihmiset olisivat oikeasti osallisena kaikki oman ikänsä, varallisuutensa nähden, niin silloin tämä neuvottelukunta on niin oikealla alueella. Allianssilla on ollut ilo osallistua tähän neuvottelukunnan työhön ja meillä on noussut erityisesti 3 erityistä huomiota nuorisoalan näkökulmasta. Ensinnäkin kaikki nuoret ei ole diginatiiveja, tämä on hyvä muistaa, eli nuorten digiosaamisessa on eroja. Digitaalisia palveluita kehittäessä niin on huomioitava lasten ja nuorten erityiset tarpeet. Esimerkiksi sellaiset palvelut, mitkä vaatii sähköistä tunnistautumista, tätä vahvaa tunnistautumista esimerkiksi verkkopankkitunnuksilla, niin saattaa muodostua esteeksi nuoren palveluun pääsylle, kun vaaditaan esimerkiksi huoltajan lupa verkkopankkitunnusten saamiseen. No sitten toinen huomio on se, että digitaalinen nuorisotyö vaatii resursseja ja suunnitelmallisuutta. Esimerkiksi etsivässä nettinuorisotyössä se rahoituksen pitkäjänteisyys on tosi tärkeää, että kun nuoret on kerran löytänyt jonkun palvelun, niin sit se on tärkeää, että se jatkuu ja se löytyy sieltä vielä uudestaankin. 3. huomio on se, että palveluiden kehittämisessä nuorten osallisuus voi toteutua ainoastaan, jos nuoria kuullaan monikanavaisesti. Monessa eri vaiheessa sitä prosessia myös ennemmin kuin se suunnittelu alkaa ja kaikki on jo lyöty lukkoon. Ja sitten myöskin se, että nuorille raportoidaan siitä kuulemisen tuloksista. Ensiksi saavutettavuusdirektiivi ja siihen liittyvä kansallinen lainsäädäntö takaavat pääosin palveluiden teknisen saavutettavuuden. Nyt katseet pitäisi suunnata palveluiden ja niiden sisältöjen helppokäyttöisyyteen ja ymmärrettävyyteen. Toiseksi, sähköisen tunnistamisen palvelut ovat tietoyhteiskunnan peruspalvelu. Siksi sähköinen tunnistaminen ja tunnistusvälineet pitää olla saavutettavia. Kolmanneksi, kaikille kansalaisille on taattava pääsy verkkoon ja digipalveluiden käyttöön. Olen nostanut 3 teemaa, jotka liittyvät maahanmuuteen ja digitalisaatioon. Ensimmäinen on maahanmuuttajien sähköisen tunnistautumisen mahdollistaminen. Moni oleskeluluvan saanut maahanmuuttaja ei pysty käyttämään yhtään tunnistautumistavoistaan. Syynä voi olla vaikeudet todentaa henkilöllisyyden tai heikko suomen kielen taito. Silloin pankki ei antaa verkkopankkitunnuksia tai antaa niitä rajallisella oikeuksilla. Toinen asia on tarvittava digituki maahanmuuttajille. Samalla tavalla kuten muut kansalaiset, maahanmuuttajat törmäävät digitaalisten palveluiden käyttöön haasteisiin ja tarvitsevat siihen digitukea. Digituki maahanmuuttajan äidinkielellä tai suomen selkokielellä auttaa kotouttamisen alkuvaiheessa. Suomessa on noin 1000 maahanmuuttajajärjestöä ja maahanmuuttajajärjestöillä on hyvät lähtökohdat tarjota digitukea maahanmuuttajille niiden äidinkielellä. Ilman digitaitoja on vaarassa syrjäytyminen digiyhteiskunnassa. Sen vuoksi digiopastus on tärkeää. Suomessa on 1,18 miljoonaa yli 65-vuotiaista ihmistä. Näistä 500 000 ei käytä ollenkaan nettiä ja loput 680 000 tarvitsevat myös opastusta ainakin aika-ajoin. Valtaosa ikäihmisistä haluaa oppia ja pystyy oppimaan, kunhan heillä on motivaatio, heitä rohkaistaan ja heille on opastusta tarjolla silloin, kun he sitä tarvitsevat. Lisäksi tarvitaan helppokäyttöisiä, loogisia, saavutettavia järjestelmiä. Niille ihmisille, jotka eivät pysty nettiä käyttämään, on turvattava vaihtoehtoiset palvelut kohtuuhinnalla. Digituen määrä ja laatu vaihtelee kirjastoissa todella paljon. Erityisesti pienillä paikkakunnilla, syrjäseuduilla sen digituen taso ei ole vielä niin hyvä kuin mitä sen pitäisi olla. Toinen juttu on se, että kirjastoja ja järjestöjen yhteistyö on aivan loistava. Siinä on hirveästi potentiaalia, mutta tämä yhteistyö on vasta alussa ja kirjastot tarvitsee tukea tämän alulle laittamiseksi.
Mä edustan Suomen kirjastoseuraa. Me ollaan kansalaisjärjestö, joka työskentelee kirjastojen puolesta. Me halutaan auttaa ja me kehitettiin digiohjelma, joka vastaa näihin kysymyksiin. Meidän tavoitteena on se, että vuoteen 2021 mennessä 80% suomalaisista kirjastoammattilaisista saisi koulutusta digituen antamiseen. Digiarkeen neuvottelukunta on tarjonnut hienon yhteiskunnallisen vuorovaikuttamisen paikan meille tutkijoille. On ollut ilo huomata, kuinka paljon kolmannen sektorin toimijat, järjestöt tekevät töitä digisyrjäytymisen ehkäisemiseksi. Mutta meidän mielestämme myös valtion ja palvelun tarjoajien tulee ottaa vahva yhteiskuntavastuu palveluiden saatavuudesta ja osallisuudesta jatkossa, kun digitalisaatiokehitys etenee. Kolmanneksi nostaisin esiin meidän tutkijoiden näkökulmasta sen, että digitaalista epätasa-arvoa on tutkittu Suomessa varsin vähän. Ja meidän tulisi jatkossa tutkia enemmän digitaalisten palvelujen hyötyjä ja haittoja kansalaisille hyvin monesta eri näkökulmasta ja eri väestöryhmien näkökulmasta.